Huomisitko mä luo uudet äärenkosit? Mä kirjoisin jo Arille, kun se jätti mun työkalupakin jämsää. Kun mulla oli se mun työkalupakki. Sitten mulla oli siellä huulipuna ja peiliä. Ja... No niin, kiitos. Saatko sä julkaista peiliä? Hyvä. Äärumakkoja niin aina huomaa kuvi. Minun raktormerkki on toinen. Niin. Mitä kinkari? Nelonen. Portsoneita. Ajattele mulle omasta koneesta, kun yksi kuva on tuota, kun sen käytin pihalla. Tämä lähti sitten. Mä tulen jatkoksille. Ootas. Seis. Tähän tarvitaan munat. Tähän nimet. Nyt se tuli se oikea. Munasarjoja. Oikea, niitä on liikaa. Tähän se variski äänellään laulaa. Lilli hävetelee vaan niitä sooloja. Niin, mutta siis silleen, että joo. Sitten silloin kahden aikaan yöllä, kun lähdetään baarista kotiin. Eihän mehän ei baareilla. Ei niin, ja Jenna nyt se live-lähetys pois. Joo, me ollaan hyvin esimerkillisiä nuoria. Onko helppoa, niin kuin kysyn sulta. Mä siis, mulla on vaikka, että mä keksin itse, en mä sulta tarvitse nyt neuvoja siihen. Saat nyt livenään heti. Tosi kiva. Joulu on ihan jees. Mutta kun tää yhden päivän kuvia edeltää semmonen viikon kärsimyskonsertti, niin aikana yrittää saada talota kaikki puhtaaksi sun muuta. Niin kyllä joulu kerran 3 vuodessa on ihan jees. Ei sen useammin. Missä se tutti on? Viime vuonna kosittiin, nyt on tutti kuvassa. Kyllä te tiedätte, mihin se johtaa aina toi tuolla. Täällä on ihan oikeassa järjestelmässä. Mua ja kiitos. Voisi olla toisinkin päin. Kummakki samaan aikaan Jari ei suostunut viime vuonna. Jari on tänä vuonna hyvinkin suostunut. Se on ihan eri mieliä. Meidän tukkakin on vinossa. Sama juttu, mullekin on vähän tukka vinossa, mutta tää kasvaa. Tää liittyy vähän. Keskellä ei oo. Laittaisin tippun paikaksi. Tosi jäänyt käymään tuo. Ja se vittis nyt kuvata, kun tässä tapahtuu nyt vähän kerho sisäistä politiikkaa. Voi saattaa liimaa, ettei enää pysy. Kohta sä voit kuvata pandakarhun. Kaudista. Tästä tulee hyvää matskuu. Hyvä matskuu. Tule. Heppää. Missä on meidän toinen tonttu Martta? Martta joulutonttu. Valmet Martta tonttu joulutonttu. Mä otan tästä. Jouluinen Valmet Martta tonttu pikku Martta. Onks valmista? Valmet Martta... Uusi. Yks tonttu. Sä et näytä kovin iloiselta. No kun mua huolestuttaa, kun mä ajoin liian lähelle sua. Mä en tiedä, pääsenkö mä pois tästä. Mä sanoin, että jos et sä pidä sitä, niin mä paan sen sitten kaulaan. Mä kerroin silleen, että se houkuttelee miehiä. No, ai niin, sit onks tää se? Niin. Onks tää nyt hyvää mainosta sitten? Sit se pitäis laittaa miehen kaulaan. Kun... Niin, jos on mies, niin sit se pitää laittaa miehen kaulaan. Niin, isäkö pitää huolehtia, että tyttöä ei jututeta yönä, jos ei kalenteri kyllä se on, kyllä on hyvä isä. Öljykylpy jarru. Ai sä kuvaa nyt. Mutta riisunut. Niin. Täällä on kauheat otsikot Martta sivu. Niin. Mustatko me, päädyttiinkö me mustiin?
No siis otetaanko ekat mustat? Aloitatko sä nyt puhumaan? Puhutaanko me niinku vuoron perään vai miten me tehdään? Ihan saa. Aloita sä kertoa. Tämän päivän luukussa me käydään katsomassa, miten meidän kalenterikuvaukset meni. Miten me saa? Mitä meidän pitää kertoa sille? No mitä me tehdään? Oota, jos sä aloitat tolleen. Pistäs vielä pois, suunnitellaan nyt vähän se, mitä puhutaan. Elikkä... Mitäs, missä sun, oot sä oikee valmetti sun? Se jäi matkalle, kun mulla oli peräkärryssä se, mut peräkärrystä meni rengas. Niin siksi me joudutaan nyt lähteä Mä oon sanonut sille terveisiä sitten. Kiitos täytyy, jos me saataisiin... Mä sitä varten me tänne tultiin. No niin, se on nyt siellä Vierumäen. Hei, tän. Tonttu hattu pää. Ei kai. Lahti vähän tuttu. Haman on, että puhuu. Jaksatko valmesti vetää meitä kaikkia varmasti? Ei tästä ole vielä pakko mennä tuon ylämäkeen. Sitten näitä meidän häiden viikko tanssitaan ja kuudossa näin lauletaan. Erottaako siitä, että kuka on kyseessä? Sitten siinä on se traktori. Traktori, niin. Valme traktori. Sitten taas niinku tykkää kovasti. Mut sit se puuttuu se vanha siitä. Sitä pitää miettiä. Veräjiä, mitkä piti aina muistaa sulkeet perässään. Se oli. Tai sit olis... Mä olin joskus maailmassa, sit on jo... No, kohta kymmenkunta vuotta. Otetaan, mä oon nyt tuota videoa kohti tämä laulu. Se vaan sopii, Petri. No niin, aloitetaanko me kolmannella? Aloitetaan. Yksi, kaksi, kolme. Ja me tulemme taas, sinä tyttöni hoi! Laulu virralla soi, ja se soi, ja se soi! Siinä se oli. Mut siis ihana. Siis hieno toi. Joo. Mä haluaisin kyllä pitää sitä kaulassa, mutta mä en nyt tiedä uskallaks. Niin, ettei vaan villin. Sulla Jukka seuraa siellä. No tuutko tänne, missä on tää viimis Marttu Sivanilla on nää kuvaukset kulissien takana? Niin. Kupit tyhjänä, pannu tyhjänä. Joo, kauheita kelkkajuttuja, kuinka pensalla sytytetään nuotioja. Kolmas asiakas on nyt tota... Paparazzi perkelee, etupäässä sitten heikki. Hänestä sitten niin paljon kuin ihan vasen urukkii, laita sitten. Urukinkoa, niin ketellään tätä nokipannu kahvio. Mä en muuten kerrinyt katsoa sitä vikaa videoa, minkä sä laitoit. Se, mikä on meidän tallista kuvattu. Mä en tiedä, haluuks mä nähdä sitä. Ei syntään paha ole. Eikö? Ei. Moi, voisitteko joku tuoda sellaisen objektiivin tullessanne? Ohi lähtenyt. Mä en oo missään Facebookissa enkä oo Instagramissa missään. Ne on todella erilaisia. Joo. Jani! No niin, se onkin. Ei mitään. Mä en saa sammuttaa tätä. Siinä on niittokone ja joku bensaseoija. 5-5.
Mikä on 55? Oot 55 vuotta. Mä oon 05. Tää mun kertoo noin perustiedot tossa alussa. Vai ei? Kyllähän kaikki tietää. Vai tietääkö? Mä katson vielä yhden jutun, että näyttääks tää mun villaviritys vähän hassulta. Taas ihmisiä menossa. Ei, kannattaa tätä maata. Varmaan puoli tuntia vielä on pidettävä vielä jääkylmä. Tässä on meiltä kysymys. Niin sä oot oppinut kuuntelemaan muita. Niin, koska ei saa suun vuoro. Kaks pälättää. Kato, se on Martta sun takana siellä, niin se on jo ihan kuvaamassa sua varmaan, kun kamerakin tossa on. Niin, näköjään. Ei, kun ihan vaan heitellään tässä vaan länkitsiä. Joo, meillä on se kuuma linja, eli me kuvataan tuossa, meillä on semmoinen studio, siinä on joulukuusi ja kaikki koristeltu siihen. Ja Anne, sä näet satastia. Onkaan jo mitenpäin mitään olla. Jotain muotan tässä. Niin mun mielestä joo. Vai haluatteko vaihtaa siniseen raktoriin välillä? Kuin joo. Ihan minkä sinne välillä? Vanha vanha hoppa on siellä. Petri, teemme taas se perinteisen. Otetaan se varsi kattila ja lisäämme sen 3,5 desiä siihen sitten. Takaisin sinne. Noi. Ja sitten töräytäs kurat pois nokasta. Töräytetään kura nokasta. Noin. Ja kaadamme takaisin. Noin, Petri. Kiitos Onni. Sitten laitamme kannen kiinni. Hyvää yötä. Siitä mukaan. Paljon. Täytyy se joulukuva. Minun höyheni. Mehän ollaan viety lokakuussa ensimmäisen niin. Kuvaukset. Niin. Silloin koristettiin joulukuusi ensimmäisen kerran. Mistä ette koristele valmettia? On sekin koristettu. Koristettu kyllä monta kertaa. Ja mä jään tänne kameran saakka. Hei, mut kun tää ei... Pistän tutin päälle. Tää jotenkin. Testataan. Istu ihan itse. Ja sä vielä kuvittelet, että se näkyy sieltä jotenkin. Että otetaan zoomia. Noniin. Kauheita juttuja. Kyllä toi pelle on ihan mahdollista. Niin, se on itse. Noniin, laita pykälä päälle. Ei tolle, otapa uudestaan. Tää on hieno. Piti vähän kova ääni. Joo, no niin. Sitten kato taustapeilistä. Nää on just näitä, mitä meillekin aina neuvotaan. Hei, katoppa mihin suuntaan käännät nyt sitä rattia. Siellä on nyt takana auto. Ei oo mitään hätää, ei mitään kiirettä. Viime Vaktavideon huoltomieskohdasta on tullut paljon kysymyksiä ja edelleenkin tulee viestejä aina välillä, että onko sitä löytynyt ja vastaus, että ei ole löytynyt. Toi Valmet 20 on niin vaikea huolettava ja et ei siihen sitä sille ihan niin vaan löydy. Joo, skattella. Jumon. Vanha Martta antaa miesvinkkejä pikku Martalle. Miten miesten kanssa pitää sitten toimia, jos niitä jossain paikassa alkaa katella? Että niin kuin isä ja poika
tapahtuman johtajalle. Eikö isä ja tyttö lähinnä? Kiitoksia, Sirpa. Pahattelin vastaanko, että on 35. Voin olla. Voin olla tuli 50. Tässä olisi tämmönenkin. Ihanaa. Nyt kaatuu kuusi. Istut vaan. Tai, ei, nyt näkyy silmät puuttuu. Siis, no, vedetäänpä sitä vielä. Kas. Voi kun näkisitte vaan tonne kameran toiselle puolelle. Oi, oi, oi. Ai, sinne meni tuo TV. Cam. Action. Eikö? Oliko joku aseella taas? Otto 58. Eikö se oli näin? Mä chittaan kurimmillä ja chinkan pitten menjämässä len... Tänä vuonna järjestettiin toista kertaa Valmet ja mies -kilpailu. Eli tarkoituksena oli sitten napsia kuvista miehistä Valmettien kanssa. Hän halusi, että me neuvotaan, miten sieltä pääsee. Ai joo. Joo. Ja kun minulla on 64 miestä kuutettiin, että miten tuu tyttökorin. Ai joo. No ajapa takaisin. Eikö meillä olikin vissiin vähän kiire kotiin? Mikä jää hyötyä, se saa täältä peruutella. Tämä meni vähän pipariksi tää meidän homma. Tämä oli yksi kerran vielä. Ei tästä mitään. Noin. Ääni on semmoinen keljossa puuttuu, niin se on taas tärkeä. Niin kuin, tämä on se, mikä menee helposti huonoksi saada. Nyt tulee pitkä juttu. Saattaa tulla, joo. Video on ainakin paikalla ihan hyvä. Materiaalia löytyy. On se vähemmän kaske. Kiitos. Mahtavaa. Kiitos, kiitos. Meillä on joka maanantai sellainen raati, että me arvostellaan näitä teidän, naisehdokkaita. Ja sitten ollaan, että ei tollasta, ei tollasta. Ei vielä ihan vaatepartoissa, mutta ei. Teillä ikähaikareekin on ihan juttu. Niin. Sehän sopisi hyvin tuonne. Iida on 10. Iida on 10. Iida on 10. Kokeillaanko? Meepäs Inkamilla zoomaamaan. Mä olisin tässä.
ihan paparazzi. No, jos ei tuo koira olisi tuossa sun kädessä, niin mä ottaisin risu, hei. Kuuliks sä? Sana sunnuntaiksi aamulla, kun kone pisti, niin komisesti oltiin ihan hypnoottisessa tilassa. Älä nyt kuule sinä kukaan, lähdetään syömään. Ootte niin laihassa kunnossa, ettei menis hukkaa. Sitä nasulia? Sitten yrittää silleen, että en nuora kukkaa naamaa. En nuora naamaa. Näytäpäs meille se mallikuva sieltä sitten. Mikä meillä piti tulla? Ei tullut. Ei tullut tämmöstä. Okei. Mikä meni pieleen tällä kertaa? Kaikki. Okei, hyvä. Hyvä sitten. Oli toi takalaita. Ei. Miks on noin vinkki? Tuo kato päälle. Toon. Toon. Tässä on nyt ensimmäinen kotiryssä, pitäkää hyvä. No niin, se. Tähän videoon sanot nyt hei hei ja... Hei hei ja kiitos käynnistä. Ei kai moottori saa haatata. Se justeeri voisi olla hyvä, jos olisi joku justeeri. Taikka... Eikö niissä ole kuhaa? Video ja no niin. Mikrofonille päälle. Laitatte mukin maa, jos se kiertää. Ei, kun me kuvattiin kuumaa linjaa perjantaina. Kuumaa linjaa? Joulupukin kuumaa linjaa, mutta se oli niinku valmis Martten kuuma linja. Joo. Mutta ehkä me nyt aloitan, että... rakkaudesta laji. Koska sitä kerkittää niillä valmetella ajaan ollenkaan, kun teillä tämmösiä harrastuksia. No niin, nyt naama peruslukemille. Valtsina pois. Ota mä avaan tämän kohdalla, että mä panen aika tänne. Kyllä, no hei, nyt tytökki on herännyt. Oliko tyyny hyvin? Joo. Tää arvostelu tästä. Kiitos. Tuleeko kenties neidille maitoa? Joo. Sokeria? Ei. Tuleeko lusikka? Ei. Tuleeko pullaa? Ei. Laitetaanko suolaa? Ei. Isä! Puihin ne pipot. Panin lamppuihin ne. Sitten kiva, kun mä vaan joku asin nyt tälle. No mä noita tyttöjen juttuja on kattu, ei voi kauheeta mitä ne on sinne laittanut. Saa häneltä silmäpiestänsä. Mä näen mitään. On siellä lukulas. Herran jumala. Haluatko sitä Anne Kataja laittaa Instagramiin meille? Joo, kaipin. Joo. Hyvä te olette. Tänne meidän valkoiselle seurnalle. Katso sen, että jos on jotain tullut sanottu jotain hölmöä, niin voisit korjata, ettei niinku... Vanha Martti! Ketä se kävee? Aamet! Martta! Suoraan vai peruutat nyt? Mä luin tuosta kerrallakin. Ai, sitten se on Lassin vuoro jatkaa tästä.
Inka jatkaa sitten. Mitä hyvä testi! Mitä sitä te olette mieltä? Mä mietin sitä kalenteriakin, että missä mä pidän tätä. Kohta tulee vielä etsilmistä. Et hyppää tänne. No niin. Yritetäänkö sitten? Enää nauraa. Mutta koira yrittää hypätä. No niin, valtsu me pois. Ai et me. Sitten ottaa se nätisli. Joo, tässä siellä vielä. No niin, arvoisa yleisö, olette saaneet seurata ja vieläkin seuraatte. Vaan on tuo kameran takana näköjään tämmönen oman maailmansa käynnissä. Ei, ei huomaa mitään, mitä tapahtuu. Ei kuule eikä näe mitään. Ei, vaikka oikeasti se kuulee ja näkee kaiken ja julkaisee kaiken vielä Instagramissa.